Tuut sä ulos edes? Miten me tänne tuotiin, jos sä et autosta ulos tuu? Sä oot jo jankarut koko matkan, että sä et tuu ulos. Se tekee hei hyvää sun kunnolle. No, alkaa sitten. En mä pääse täältä ulos. No ootko nyt onnellinen sitten, kun mä tulin? Mielelläni. Mielelläsi. Mitä se tarkoittaa? Eikö sä tiedä, mitä mielelläni tarkoittaa? Joo, älä viitti selittää. Ai niin, mä unohdin meidän eväät. Kyllä mä menen ajattanut auton parkkiin. No jaa, silti meet. Sun olisi kannattanut ehkä tuoda se auto tänne. Ovi on auki. Meidän popparit. Mä menen tonne ehkä johonkin. No, mitä me täällä ulkona tehdään? En mä vaan tiedä. Ehkä tarkalleen muista, että pitikö meidän syödä nyt evät vai pitikö meidän jättää ne jollekin susille tai tällaisille. Ei. No miksi sitten syö? Hei, jätä muotiin. Ei, no mun. Onko täällä vessaa? Onko täällä vessaa muuten? Kerro! Ei joo. Enkä taida edes tietää, onko täällä vessaa tai missä päin täällä. Jos täällä olisi vessa, niin missä se olisi. Ja no mä jään tänne sitten auton kanssa. No jää vaan. Mikä tää paikka on? Olevinaan. Hei heppo, voiks päästä? Oota aika jo. Ai, sieltähän vessa löytyi. Au! Vessa löytyi. Tää näyttää olevan aika huono kuntoinen vessa, mutta kai täällä voi silti käydä. Mä annan sulle velkoja. Ootko sä tehnyt täällä edes mitään järkevää? En. Mä likastin auton sisäpuolelta melkein. Anteeksi mitä? Oli ihan vahinko, vaan älä suutu. Moikka. Älä vaan suutu. Tää kaikki oli oikeesti pelkkää vitsiä. Mä rikoin tästä. Joo, aivan kerran kalliopeen. Ja se merkki. Ajoit kalliota päin ja meidän auto meni rikki. Mä kuulin ton. Tiedätkö kuinka huono sisko sä oot? En.
Koska mä oon sun mielestä kiva. Vai mitä? Kiva. Mitä sä tarkoitit tuolla sanalla kiva? No sitä, että sä oot sanonut, että mä oon kiva välillä, kun mä oon ostanut pikkaris. Mä en oo kertaakaan sanonut, että sä et osta mulle melkein koskaan mitään. Että niin. Tänään on sipo siistiä. Mutta joo. Kiitos kun katsoit tämän videon. Tää on mun ensimmäinen video YouTubeen. Tai no niin. Mä vaan sanon YouTube. Tämä on ehkä minun kaikista rumiin petsini. Mutta ihan sama. Mä käytän sitä mun videoissa. Tai no, kyllä mä siitä tykkään, koska se on kollie ja mulla on seisova kissakin, mutta mä hävitin sen iskan luokse. Ja mä menen vasta perjantaina mun iskan luokse, joten mulla on vähän aikaa etsiä se, joten moikka. Ja niin, moi moi. Muuten tämä petshoppi mun sisko teki sen tollaseksi, mutta onneksi mun isoveli ja mun sisko antaa tehdä mun videoita rauhassa, koska eihän tästä tulisi mitään, jos ne antaisi mun videoita tehdä rauhassa. Mun kanava ei olisi hyvä. Tää on mun eka video, siis, jos tiedän. Niin juuri. Mut hei, otetaan kamat ja lähdetään kotiin. Joo, mut hei, vielä kerran kiitos kun katsoit tän. Tilaa mun kanavaa ja laita tykkäys ja katsotaan. Moikka!